sitten alkaakin tämä meikäläisen 99 Prairie Part. So, now starting my 99 Prairie Part. People here are really exciting and ready to rock. So let's do it. Yes, hieno peli, näin saat 99 prayerille. Haastasta. Vähän agiika ja muut. Näin, hieno. Voisi tehdä noin kaikki skillkapäin muotit, mutta ei nyt jaksa. No. Vähän. Siellähän on mitä meillä tässä on. Luo Grundhackeri ja Okkutilisti. Hieno mies. Ketäs muu? Hän on Maija Poppa Okun kaveri ja hän typeet silloin hieno mies ja Utsisotu joku. En tiedä. Mutta hyvä, että ne oli parit. Joo, no, sitten voitaisinkin varmaan lähteä hakemaan skill cupia. Katsotaan mitä jos ihminen tuntuu. Ja sitten me menemme. Täällä sitä ollaan. Onkohan siellä keskustassa kettä? Käydään katsomassa, niin sillähän se selviää.
Näin lähden sitten kävelemään kohti Breijerin kappia. Oh. Läpäs lakaa.